Nyt se on aika lähellä. Riskisti vettää koko ajan. Koko ajan on niinku paine päällä. Joo. Ei niinku ollenkaan yritä nöyrtyä. Mutta en nöyry minäkään. Jetoo. En tiedä, saisikohan sitä joku pikku kaatoryyhty, jos tämä on. Mitä luulet? Veikkaan, että joka tapauksessa. Tuohon uskon, että alkaa vetämään pikkusen rantaan. Annatteko vieläkö? Kuitenkin se vettää riskisti koko ajan. Joo, ei kannata väkisin, kun ei tässä voi sitten kun se tulee kakun ulottuville, niin sitten vain nykäisee pois sen. Aina kun se tulee minun kohdalle, niin se menee pohjaa. Joo. On se pian aikaa sinutkin nähnyt. Tässä jaksaa vettä. Eikäläistä kiertää kuumaa puuroa. Joo, niin se tekee. Ja siinä Made in Scotland joo ihmeissäin. Tässä on perkeleen kasvua. Joo. Mutta onhan tuo komia kalaakin, se on siellä 5 kilon huiteella suurin piirtein. Koko ajan on niinku kauan. Menee kari sinne. Ei se haittaa. Tää vähän säikyy. Alkaa olla niin väsynyttä pyrstö koko ajan. Joo, niin on. Hirviä veto on koko ajan. Mutta ei ole kyljellään käynyt vielä kertaa. Ei ole. Mennä tuonne matalempaan. Mikä se on se matala? Ai tuon, missä Jarmo on, niin siinä. Ahaa. Ja lautatta jaksaa vettä. Kyllähän tämä Spielbergin hommakin on tämä vaativaa hommaa. Kato, ei muuta kuin siimaa lisää ja menoksis. Riskikala. Helvetin riskikala. Niin, kato, nythän se ei kaku näe koukata. Nyt sinä vasta et näekään. Siellä olet siellä Bliivin seassa. Niin. On kyllä potkua perkele pojassa. Tai tytössä. Kumpi se lie onkaan. Saa nähdä. Ei muuta hellitä olle. Koko ajan vittu vettää niin paljon, että... Joo, mutta se on hyvä, että se Niin no. Eikö lähe? kyllä se sitä vähän. Eikö lähe? Katokko vettä?
Kuvittelepa tuohon vielä kois sitä sipulia. Aattelepa aattelepa kun sipuliin saa sekkaan tuohon, niin on se maki. Ei saatana anna yhtään periksi. On kyllä aika hyvin. 15 minuuttia on nyt mennyt tässä. On. Viimeisessä kuvauksessa. Joo. Tuosta aloitin. Ensimmäinen kala vetsillä mulla tämmönen, että kestää näin. Joo, mutta näin se pitää olla. Tämä se päivän pomppi ja vittuili meille tuossa, laski alas koskiakin sitä. Terve make! Ei helvetti, mä yhtään periksi. Ei maho. Aja tämä saadaan ylös, niin se on jebou. Joo, täältä ei viikkoon lähetä pois. Ei aina. Perkele kyllä. On kyllä riski. Ei tuo enää karkaa, se kuolee tuohon koukkuun. Tuohon perhoon. Toivottavasti. Joo. Koko ajan vittu vettä. Ei saatana anna yhtään myös. Ei tule hellää hetki. Aika lähellä on tuota. Katotko vettä? Ei vittu kouri. On. On perkeles. Ai eikö meno. Kato. Hyvin on kaveri kiinni. Miltä se näyttää kamera? No, aika maki. Siinä on jonkinlaista dokumenttia. Nyt pikkusen vilahti kylki. Näin. Joo, se on kyllä hyvä. Nyt se on aika lähellä. Ei päästy Ei. vielä. Mä oon hoidettu mulle tämä sinun koukku. Kylkeen istutin. Joo, mutta kiinni se on. Ja vielä löytyy potku. Kylkeen istutin. Saanut lensi ilmasta. Kato saatana tuo vettä. Eikö lähde? Olisiko se sillä haavilla helppo ottaa? Ei ole. Sen verran iso kala. Ai niin joo, kato kun ne on vähän vöyriämpiä Niin, kaloja. on Semmonen pikkuhaavi, eihän sillä rautushaavi. Ei saatana anna pojat yhtään periksi. Meikäläinenkin pisti jo kolmanneksi nordiksi. No 40. Onko sulla vielä tupakkia? Voitko käydä hakemassa repusta mulle vähän lisää? Pari askia. Pari askia. Selvitään tästä. Mulla taisi olla Piirasen hikisukka perho. No mikä se oli se? Vai villapaita vai mikä?
Ei se pojat anna myö. Ei saatana se olla. helpolla antaa. Nyt se on kyllä aika poikki, se ei tuostakaan liiku tuota. Nyt näytti kylkeä. Kato. Kato. Joo. Karis on kuollut jo. Joo, nyt se tulee. Ei saatana, että on potku. On kyllä potkua pojassa saa. No nyt tulee. Ottaako Suonansalon ryypyt vai potkassaako perseen? Thank you. Thank you. Ei se saatana kun riipasi tuosta vain. Joo, niin se teki, mutta hieno kala. No hieno kala, mutta vittu näitä koukkuja kun vähän hirvittää koskea.